suomalaisten omistamaan viinitilaan Chateau Carsanille ja meillä on ilo esitellä tässä viinitilan emäntä viinitekijä Nea Berglund. Moi! Moi! Mäkkäriin siis. Joo. Nyt on pieni lounas ennen kuin lähdetään jatkaa matkaa. Tuossa pyöräytetään, jos löydetään täällä Saint-Emilionistahan on macaronsleivokset kotoisin. Ne alkuperäiset tosin ei ole ihan niin samannäköisiä kuin mihin me ollaan nykyään totuttu, sellaisia värjättyjä ja kaksikerroksisia täytettyjä, vaan ne on oikeastaan semmosia enemmänkin pyöreitä keksejä. Mutta semmosia mennään katsoa, jos täällä nyt olisi joku paikka auki. Tämähän vuoden aikaa, niin olisi kuvitellut, että tuo joulun aika, että täällä olisi kauheasti jotain joulutorimeininkiä täällä tai kaikkea muuta, mutta yllättävän paljon täällä on kaikki kiinni. Mutta tämmöistä nyt syödään lounasta. Mä otin Ankka Confit ja Sanna otti purkuriburgerin. Nikola otti purkuripataa ja Selina otti sitten ihan kanan. Kanan hampurilaisen. Okei, kanan hampurilaisen otti Selina. Katsotaan minkälaista settiä tulee. Tämmöiset perushalvat edulliset viinit otettiin. Au chocolat chocolat? Hei hei, pieni kylä. Tässä oli Saint-Emilion, aika pikavisiitti, mutta seuraavaksi lähdetään Chateau Carsanille. Sinne meillä on suunnilleen tunnin ajomatka. Nyt ollaan tultu Saint-Emilionista Bordeauxta vähän etelämpään Rionsin alueelle ja suomalaisten omistamaan viinitilaan Chateau Carsanille ja meillä on ilo esitellä tässä viinitilan emäntä viinitekijä Nea Berglund. Moi! Moi! Kerrotko heti ihan alkuun, siis suomalaiset tekemässä viiniä Ranskassa? Joo, ei meitä monia ole. Mun isä osti tämän tilan vuonna 1990, eli nyt ollaan jo melkein 30 vuotta oltu tällä tilalla, tällä alueella. Monet aina kyselee, että miten suomalaiset sinne joutuu. Mä aina saan vastaan, että mun isä on ollut vähän hullu silloin, semmoinen oman aikansa viinisnobi, joka halusi sit päästä kokeilemaan ja tekemään viiniä. Hän tälläkin hetkellä sit hoitaa muita viinibisneksiä Suomessa, niin kuin viinilehteä ja näitä dekanterkauppoja ja muuta. Ajatuksena alun perin oli, että hankitaan niin kuin kesämökkiä, missä voi vähän kokeilla ja tehdä, mutta aika nopeasti sitten hän ymmärsi, että ei se ole mahdollista, että täytyy tehdä vähän enemmän, että siinä on jotain niin kuin mielekkyyttä. Ja kyllä meillä sitten on ollut pahimmillaan 90-luvulla jopa 60 hehtaaria, joka tekee melkein 400 000 pulloa oli vuosituotanto pahimmillaan tai parhaimmillaan, riippuu miten se haluaa ottaa. Ja sitten siitä ollaan nyt tultu tänä päivänä sitten takaisin alaspäin. Et meillä on nyt tänä päivänä 20 hehtaaria, joita nyt luomuna työstetään minun alaisuudessani täällä. Kerro enemmän tuosta luomusta, niin te olette jo aikaisemminkin tehnyt luomuna, mutta nyt te haette sertifikaattia ihan
Joo, me ollaan istutettu ensimmäiset tarhat, jotka on hoidettu luomuna niin kuin nuoresta pitäen, joista on tehty viiniä, niin siinä 2000-luvun alussa. Et ollaan jo 15 vuotta reilukin tehty viinejä ja meillä on se meidän terruaari, yksi viini, joka on tehty ainoastaan niin kuin näitä luomupalstoilta. Mutta kyllä mulle se on aika luonnollinen semmoinen, se on ehkä meidän sukupolvelle myös semmoinen juttu, että se tulee jokseenkin luonnostaan. Kyse ei ole ainoastaan, sanotaan, että viinin suhteen, kun on kaksi juttua, että on tarhatyöskentely ja kellarityöskentely, niin kyse ei ole ainoastaan niin kuin yhdestä tai toisesta. Tarhoilla se tarkoittaa kirjaimellisesti luonnonmukaisempaa viljelyä, ei käytetä synteettisiä torjunta-aineita, hyönteismyrkkyjä, rikkaruohomyrkkyjä, vaan Leppäkerttuja, kun te käytätte. Joo, pelkät leppäkertut ja marsut syö sitten aina keväisin meidän. Ei vain eskaan. Kyllä Olisi mennyt täydestä. Niin, luomutarhojakin täytyy spreijata ja kuparisulfiittia käytetään, mutta se on hyvin erityyppinen sitten kuin nämä synteettiset aineet. Toki sitten meillä ehkä suurin ero on se nimenomaan se rikkaruohojen poisto, että se on hirveän tärkeää. Bordeaux on todella kostea viinintuotantoalue, niin kuin näin nähtäisi, jos oltaisiin ulkona. Niin täytyy paljon niitä rikkaruohot, se on tosi tärkeää poistaa ne ja pitää köynnökset puhtaina, jotta sitten ei tule homeongelmia. Et kaikki homesairaudet on täällä kyllä ihan niin kuin onnensa kukkuloilla. Mutta se tietää enemmän traktoritunteja, se tietää enemmän käsityötä. Me ollaan aika tarkkoja, mä tykkään tehdä niin kuin hyvin asiat, että kun poistetaan vaikka lehtiä tai varkaita, jotka kasvaa sieltä köynnöksen niin kuin juuresta, niin kun se tehdään käsin, se on vähän kalliimpaa, mutta se on niin kuin pitkäkestoisempi ja paremmin tehty se työ. Toki sitten, niin kuin kaikessa oli luomuviini tai ei, niin loppupeleissä se viini täytyy pystyä myymään. Että siitähän se on kyse. Mutta meillä, kun me ollaan jo pitkälti työstetty viinejä ja tarhoja luomuna, niin se, että sit se sertifikaatti takaa sen, että se näkyy asiakkaalle hänellekin, joka ei tunne meitä tai tiedä, että Alkossa kun katsoo viinejä, niin siellä ei ole mitään, eikä me voida kertoa etiketissä, että me tehdään luomuna, jos ei se ole sertifioitu. Se on kyllä tänä päivänä kuluttajalla aika tärkeää. Joo. Sanoitte, että olette vähentänyt tavallaan niin kuin tähän nykyiseen 20 hehtaariin, mutta lajikkeita ja viinejä teillä on silti hurja määrä vieläkin. Joo. Mitäs kaikkea teiltä löytyy? Meillä on vaikka mitä. Me ollaan aina oltu aika kokeilun halusia ihan alusta asti ja meillä on ollut paljon sellaisia lajikkeita, mitä meillä ei tänä päivänä ole. Että ollaan kokeiltu ja tultu sitten ehkä siihen tulokseen, että no se oli sen ajan kokeilu, että nyt siirrytään seuraavaan. Mutta bordeauxlaiseksi tilaksi meillä on muutamia juttuja, joilla me erotutaan ja se on myös toisaalta se tarkoitus kyllä. Me halutaan olla vähän erilaisia ja täällä on 6000 tuottajaa ylikin. Niin jos kaikki tekee samaa, se ei välttämättä ole sit kaikkien etu. Meillä on 9 lajiketta, 3 valkoista ja 6 punaista. Ja me tehdään 2 tai 3 kuivaa valkoviiniä, me tehdään 4 punaviiniä, rosé ja sitten tiettynä vuosina, kun onnistutaan, niin tehdään vielä makeata valkoviiniä. Siinä on paljon, mutta se on kyllä mulle, mikä pitää ehkä sen työn aika mielekkäänä, että näkee eri vuosina, miten eri lajikkeet kehittyy. Toiset pärjää kuivuudessa, toiset pärjää kosteudessa, miten ne pärjää erilaisilla maaperillä ja miten me sitten taas jalostetaan ne niin kuin laadukkaiksi viineiksi. Onko siinä vähän semmoinenkin, että jos joku menee vähän huonommin, niin toinen vähän paikkaa sitten, jos on erilaisia kausia? Joo, kyllä rypäleet ja lajikkeet, ja jos mietitään vaikka ihan sitä köynnöstä, niin sehän koostuu 2 osasta, että on se juurakko tai rootstock, niin kuin englanniksi, ja sitten on se kasvi. Että jo vaan kun valitaan, nytkin mä oon istuttanut tässä reilu hehtaarin tänä vuonna, niin se rootstock tai se juurakko valitaan niin kuin sen maaperän mukaan, ja et katsotaan, että se olisi mahdollisimman adaptoitunut sille maaperälle ja sitten mietitään sitä lajiketta, mikä sopisi niin tai näin. Ja mistä noi tulee noi sanotuista juurakoista, kun te istutatte uusia, niin mistä niinku ne tulee taimitarhalta. Niin, mutta kuinka kaukaa? Niin. Siis onko teillä niinku Bordeaux oma? Useita, kymmeniä. Joo, mulla tulee tuosta 20 kilsan päästä. Okay. Lähituotanto. No joo. Vieläks niissä käytetään jenkkijuurakoita? Kyllä. Joo. Kyllä. Phylloxera, joka on se viinikirva, joka pyyhki 1800-luvulla melkein kaiken.
viinikirva on täällä kaikkialla, Joo. mutta että se amerikkalainen juurakko tavallaan suojaa siitä, että Se ei pysty. se on niin resistantti. Aika hauska. Kiitos, Nea. Tämä oli kiva juttu Kiva. tuokio. Kiitos. Tervetuloa Fallien karavankeittiöön. Eli tänään tehdään tässä auton keittiössä pipparipihvi vasikan ulkofileestä ja sitten pippurinen kermakastike ja tosin valmis perunagratiinit uunissa ja sitten salaatti siihen kylkeen. Ja sitten nautitaan tää Chateau Carsinin 2015 huippuvuosikerran cuvée viini. Näillä mennään. Ja jälkkäriksi sitten sieltä Santemillionista ostettuja macaronsseja. Meillä on pieni macarons tasting. Näin. Okei, eli vähän suolaa sekaan sipuleille. Että saa kuulottua siinä kevyesti. Okei, ja tässä vaiheessa niin kun on aloitettu kastike tekemään, niin heitetään nämä perunagratiinit tonne uuniin. Noin, ne tulee siellä. Nyt on sopivasti kuulottunut sipulit. Me lyödään sinne tämmönen pikakastike, eli puolikas lihaliemikuutio. Kuohukerma on muuten tullut matkassa Suomesta asti. Heitetään se tonne perään. Noin. Kastike kiehunut kasaan mukavasti ja pannaan sinne pikkasen lisämakua tosta Riistafondin myötä ja noin. Ei ole vielä mitään kaunista katsottavaa, mutta tosta kun se saa sotkettua, niin sitten tää alkaa olla valmis. Me heitetään vähän rosepippuria ja mustapippuria. Viherpippuri laittaisin kans, mutta sitä meillä ei näköjään nyt sit ollutkaan mukana. Että sitruunaahan meillä ei nyt ollut, mutta ensiksi heitetään vähän oliiviöljyä sinne. Sitruunan nyt korvaa tällä kertaa tämmönen Salosen pimeä pullo, aito ja alkuperäinen Suomessa valmistettu sitruunavinegretti, eli Suomesta asti tuotu tänne Ranskaan. Sitruunavinegretti, eli se toimii nyt sit sitruunan korvikkeena tässä. Heitetään pihveihin suolat ja pikkasen pippuria paistetaan. Nyt meillä on 3 isoa pihviä, pieni vielä teflonpannu, että se nyt on asun hauska homma tässä. Eli just niinku älä paista teflonpannulla pihviä. Mutta anyway, nyt kun ei ole muuta, niin sillähän paistellaan. Ja sitten heitetään ne, nopeasti otetaan pinnat kiinni, heitetään ne vuokaan, mittari kylkee 5-5 hetki aikaa uunissa. Ja me saadaan kaikki samaan aikaan samankypsyisen. Kokki maistelee viiniä. Joo. Erittäin jees. Tällaista road trip on parhaimmillaan. Kyllä fiilikset on paljon korkeammalla kuin eilen illalla tähän aikaan, kun vedettiin pilkkopimeässä vesisateessa tuolla paikasta A paikkaa B. No niin. Nyt on sekin lötkö siinä. Eli 55 astetta. Tällä hetkellä sisälämpötila on 37 ja laitetaan ne uuniin. Näin. Hei, ja tässä kohtaa niin voi ottaa vaikka huikaa hyvää viiniä ja alkaa suunnittelemaan sitten, että miten tää homma katetaan pöytään. Vihdoin ja viimein päästiin syömään ja katsotaan nyt sitten mitä tää vasikan ulkofile nyt on sitten, että ei tää nyt ehkä ihan super mureeta on, mutta hei, ei haittaa. Mm-hmm. Aika hyvää. Nyt täytyy sanoa, että ikävä kyllä liha ei oo nyt sit niinku mureeta, ei sitten kirveelläkään. Mutta ei aina voi olla. Toisaalta niin tää parsaperuna gratiinihan on
Tätä me maistettiin jo viimeksi, niin tää on Se hyvä. on hyvä. Tytöt ei vaan halunnut niitä. Tää on hyvä ja Liha. kastike on hyvä ja viini on hyvä, niin ei tää nyt niin hullummin mennyt. Pitää olla positiivinen. Nyt on taas unboxauksen aika, eli unboxataan originaaleja Saint-Emilionin macaronseja. Eli nämä macaronsit on tällaisten värillisten täytettyjen macaronsien äitejä. Ja tässä on sitten tavallaan sitten näitä alkuperäisiä myös täytettynä versiona. Mutta oikeasti alkuperäiset macarons-leivokset tai keksit, miksi niitä nyt kokonaan kutsuu, niin on tämän näköisiä. Ja ne on oikeasti vaan yksinkertaisia. Ei siellä ole mitään välitäytettä, vaan ne on ihan tällaisia. Ja tuoksuu vähän niin kuin mantelille ja nämä niin kuin mantelikeksejä. Nyt maistetaan ensiksi tällaiset ja sitten lähdetään pikkasen vertailemaan. Noniin. Hikottaa. Kivat sulle. Noniin. Ihan tuoksu. Manteli. Karvasmanteliöljy. Niinku amaretta. Mielettömän kuohkea. Eikö sä tykkää? Mikä ilme? Eikö tykkää? Tykkään. Mä täytyy sanoa, että nämä ylitti mun odotukset. Nämä on paljon parempia kuin mitä mä kuvittelin. Nämä on pehmeitä. Joo. Ne ei ollenkaan semmoisia niinku kovia rapsavoja. Kiva rapea kuori ja tosi kuohkea pehmeä sisusta. Wow. Mitäs me siitä? Tää välimuoto. Seuraavaksi on tää suklaatäytteinen Alkuperäisversio. Joo. Ja tää on nyt sit vähän niinku enemmän semmonen tän nykypäivän makaronsien oloinen, mitä löytyy nyt tuolla joka paikassa. Joo. Mä tykkäsin siis näistä. Aika karvasmantelinen oli mun mielestä. Joo, mä oon just niin hyvä karvas. Just niin hyvä. Mäkin tykkäsin. Ja näissä on Se nyt on just sitten siinä rajalla, suklaa. että onko se liian vain. Noniin. Täällä on välissä suklaata. Pakko avata vähän. Niitä on samanlainen, mutta suklaaväli. Toi suklaa niinku Se vähän demppaa sitä. overpowers. Eli voittaa niinku ton mantelin maun. Niin. Ja edelleenkin, nämä on pehmeitä. Nämä on ei yhtään kovia, nämä keksit. Mä täytyy sanoa melkein, että mä tykkäsin noista ihan pelkästään, koska tää vähän sotkee. No, Mitäs meidän herkkuttelija? Hyvä on. Eli siihen ottakaa te puokkiin yksi tommonen ja joo. tää on varmaan suklaa avassa se. Mulla on täällä veitsi. Ai sulla on veitset, noniin. Oho. Kaikki Mä vaan menee. samalta tuon toisenkin tosta puoliksi. Noin. Maistetaan suklaa vastaava Mikähän tää kaupan malli. En tiedä. Eihän näyttää samalta maista, mutta hyvä tääkin on mun mielestä. Niin, hyvä tää on, ei nää niinku mitenkään edes sukulaisilta vaikuta. mutta aika kaukana tosta alkuperäisestä. Mun täytyy sanoa, että mä melkein söisin noita ihan originaaleja Näitä. ilman mitään täytteitä olevia. Niissä oli ihan puhdas oikea maku Se on kahvi. ja se koostumus Ai tää toinen. ja kaikki, että nämä kaikki muut menee jo vähän niin kuin... Ihana tuoksu. Nyt haluan Mutta kuulla hei, kupillisen Pelkään kahvia. sokerin. Niin, kyllähän siis tääkin nyt totta kai ihan hyvä jees, mutta ei tää sama asia. Tää kahvi on hyvä. Bordeaux alkoi sataa ihan huolella, niin on aika hyvä aika siirtyä eteenpäin ja lähtee Espanjaan